alle 15 ja tänään rikotaan tätä Mäkkärin leilua. En mä mikään sarjamurhaaja oo, mutta mä teen tälleen vaan. Sori. Mä nopeutan tätä sitten. Varo kättä, hei. Vanua. Täällä on vanua. No ainakin ilmasta vanua saadaan. Jos sä lometin tälleen. Mä en halua nähdä. Oota, älä tee noin. Mä haluan nähdä. Tuolla on reikä sisällä. Ainakin saadaan se verta. Sisäelimiä. Mäkkärin lelu RIP. Tää on ihan hassun tuntusta. Kumpa tekin voisitte kokeilla? Kokeilkaa. Toi on ihan toivon näköistä. Moi kissi. Ei kissi. Sitten tulee nyt meidän osallinen. Kato, kissi on sattu. Se ei tajua mitä tapahtuu. Ai ei niin tajua. Nosta kissi, nosta päätä. Pistä se. Ei tykännyt. Ei tykännyt. Laita vanua sen päähän. Mun. Okei, se juoksi pois. Jee, vanua. Vanu 100! Aika loppuu. Sano hei hei. Heippa!